Mut ymmärtäkää hyvät ihmiset, se on ranskalainen. 75. Tuho Urmas, Team Amigos, Mies Estipalta. 49. Eetu Tuukkanen, Karu Racing. Avausosakilpailussa oli 2. Sitten 91 tietenkin. Moisu, Mirri Team. Numero 5. Niko Lappaniemi, Rankki Racing Team, Hämeenlinna. Ja kärkipään autot on numeroitu viime vuoden sijoituksen perusteella. 39. Janne Korhonen, Lappvesi Racing, Lappeenranta. Ja Potkelo on jo tänään ollut kyljellään kertaalleen. Numero 6. Riku Kosunen, Lasova Racing, Lappeenranta. 53. Tietenkin Pillaksen Jannu, Helsinki ja Lappeenranta. Nyt on Lappeenrannan miehiä niin paljon kehissä, että joku saadaan kyllä välieriin. Ja vieläkö sieltä odotetaan lisää? No odotetaan me. Ja kukas muu me saadaan sieltä. Nupa nousi ainakin autosta ulos. Maranello-tiimin kuljettaja, mutta onko tämä tässä? Ei ole. Nimittäin sieltä tulee. Tulee. Numero 99. Tulee. Ainut tavoite oli saada auto pysymään käynnissä ja nyt se ei meinaa pysyä varikollakaan käynnissä. Ei kun työnnetään. Työnnetäänkö varikolle? Ei näyttänyt mitään merkkiä, katsotaan. Eli siellähän tietenkin PP Janikan autoa yritetään saada käyntiin, mutta kyllä se vähän aikaa kävi. Tuleeko? Minuutti. Ei mitään kiirettä. Moottori pitää vaihtaa vaan. No niin. Ukkoa on kuin pipoa ainakin. No kyllä minäkin voisin tonne mennä työtelemään PP Janinkaan, mutta en nyt viitti. Tuo tässä vähän muita hommia. Ja täältä se tulee. 99 PP Janinkaan, BB ja PP Talo. No niin, nyt toivotaan, että auto pysyy sitten käynnissä. Huudata niin perskeleesti sitä, ettei varmaan sammu. Tämä on Kerää ei lyödä.
onko sitten seuraava putoaja Sketsi vai Mummo Misu? Ja näin Sketsi ja Mummo Misu ulkona. Eli 5 autoa liikkeellä, 2 pudotetaan. Ja niin on Juha Tolvanen sitten ulkona ja onko se sitten Janne Korhonen se viimeinen putoaja. 39, näin on. Se on sitten niin soi summeri ja sieltä jatkoon siis 49 Eetu Tuukkanen, 53 Pillaksen Jallu ja sitten vielä mikäs siellä oli yksi. Se oli numero 6, Riku Kosunen tietenkin. Vaasalla Racingin kuljettaja. Ja tämä oli ensimmäinen keräilyerä. Hetki kuluttua toinen.